maisemakuvaus, linnunratakuvaus, niin nyt on oikeastaan yksi yhteen tosiaan, koska yleensä se on sitä linnunrataa, mitä ihmiset ottaa, ja sitten timelapse. Elikkä siis mä itse kuvaan mielelläni nimenomaan tällaisia fiilistelykuvia, niin kuin varmaan siinä alussa tuli jo selväksi. Elikkä etualalla on jotain ja sitten jotain siellä taustalla, jotain tähtitieteellistä, esimerkiksi just linnunrataa, ja minä itse sitten tuossa kaukoputken ääressä. Siis tällaisia kuvia, nämä on mulle niin kuin sitä, että silleen loppujen lopuksi mulle on niin väliä, että miltä se linnunrata siellä taustalla näyttää, kunhan se niin kuin käy selville, että mitä se on. Muistatte edelleen siitä alusta, eli se on se 30 sekuntia. Tämän jälkeen tähdet alkavat näkyä viiruina. Ja nimenomaan tämmöisessä maisemakuvauksessa, johon te jotain maisemaa otatte siihen eteen, niin sitä seurantaa ei oikein edes voi käyttää, koska silloin ne tähdet on pistämäisiä, mutta sitten se maisema rupeaa siirtymään, koska se seuranta vie sitä kameraa sitten pikkuhiljaa. Eli maisemakuvauksessa nimenomaan siis on ideana, että aika lailla ehkäpä ilman seurantaa laajakulmilla jollain tämmöisellä. Mutta muistatte varmaan edelleen, teillä on siis kaksi mahdollisuutta, jos seurantaa ei ole käytössä. Joko teillä on korkea isoluku ja lyhyt aikavalotus, jolloin te edelleen saatte niistä kuvista siis jotain tällaisia. Elikkä iso 6400 ja lyhyt aikavalotus tarkoittaa sitä enintään noin 30 sekuntia. Tämä kuva tosin on Uudesta-Seelannista, eli ihan siis siellä linnunrata on itse asiassa kirkkaampi kuin Suomessa. Joten älkää nyt heti heittäkö kirvestä kaivoon tai lakkia ojaan, jos ette saa tällaisia kuvia siellä. Mutta se on se yksi mahdollisuus. Eli joko korkea isoluku, lyhyt aikavalotus, tai pitkä aikavalotus ja matala isoluku, jolloin siitä tulee se viirutähtikuva. Ne on ne kaksi periaatteessa, millä saa just nimenomaan tällaisia hauskoja, siis tähtivalokuvia omalla tavallaan. Eli se on aika pitkälle nimenomaan tätä, että mille puolelle tästä vaakaa haluatte kallistaa, millaisia kuvia te haluatte saada siitä. Korkea isoluku, lyhyt aikavalotus tai pitkä aikavalotus, matala isoluku. Jompikumpi, kummin päin vaan. Voitte kokeilla molemmin päin. Ja sitten puhutaan säästä. Kun kerran maisemavalokuvauksessa ollaan ja sitten kun ihmiset aina haluavat puhua säästä, tämä on nyt teille mahdollisuus, miten te kerrankin iskette sitten sen naapurin siellä hississä, niin kun täysin niin kun tyrmäätte hienoilla sanakäänteillä, kun se sanoo, että onpas pidellyt ilmoja, niin sitten rupeatte puhumaan tähtivalokuvauksessa tarvittavasta säätyypistä. Se, mitä tarvittaisi, toki tietysti kirkas ja puhdas ilma. Siis kaikki metsäpalot, siitepölyt, kaikki tämmöiset, ne tietysti vähentää sitä ilman kirkkautta. Me ei välttämättä huomata niitä mikrokokoisia haituvia, mitä siellä ilmakehässä on, mutta ne vähentää sitä, että kuinka hyvän tähtivalokuvan te voitte saada, varsinkin pitkillä aikavalotuksilla. Alhainen ilmankosteus oli toivottavaa, koska mitä enemmän siellä on kosteutta siinä ilmassa, niin sitä läpinäkymättömämpi se ilma itse asiassa on, kun siellä on niitä älyttömän pieniä pisaroita. Ja sitten mahdollisimman tyyni ilma. Ja tyyni tarkoittaa siis ihan yläilmakehään asti tyyni ilma. Koska aina silloin tällä maan päällä on ihan älyttömän kiva ilma ja tyyni, mutta yläilmakehässä menee jotain suihkuvirtauksia tai muita, jotka sitten kuitenkin niitä tähtien valoa vähän plätköttää, varsinkin kaukoputkien läpi. Ja sitten se kaikkein tärkein. Ei saisi olla valosaastetta. Ja mistä enää nykyään Etelä-Suomesta löydät semmoista paikkaa, jossa ei valosaastetta olisi? Se rupeaa olemaan aika haastavaa missä hyvänsä. Meilläkin siellä Kevolan tähtitornilla, sielläkin on ne tietyt suunnat, mihin ei nyt kauheasti kannata, esim. Turku, niin länteenpäin Kevolasta, koska Kevola on Paimiossa, niin sieltä on vähän ikävä yrittää kuvata mitään kovin lähellä horisonttia, koska se on niin valosaasteinen. Ja sitten, jos se on huono se ilma, niin se ei oikeastaan silleen mitään väliä, että mitä te niiden kameran asetusten kanssa teette, ei siitä kuvasta kauhean hyvää tule, jos se ilma vaan on huono. Tässä esimerkiksi on kyllä ihan seurannan kanssa otettu, siis pitkällä valotuksella, eli tähdet on edelleen pisteitä. Kuten huomaatte, kamerani olen ripustanut sen kaukoputken selkään ratsastamaan. Jälleen kaukoputkia en käytä itse ollenkaan, ainoastaan sitä seurantaa siinä kaukoputken päällä. Ihan kiva kuva, Orionin kaasusumukin näkyy, mutta taustataivas on huonon ilman ja valosaasteen takia aika hirveä. Eli ei sitä, siis niin kun, se riippuu aika pitkälle siitä, että missä paikassa on. Turussa tosin on Turun saaristolähistöllä, jossa on tosi hyviä pimeitä paikkoja, varsinkin etelän suuntaan, joten se on meille aika hyvä alue. Mutta yleensäkin kannattaa vähän katsoa, että missä on. Ja tämä on nyt ehkä tämmöinen niin kun, ei kauhean kiva maisematähtivalokuva, mutta tyyli on vapaa. Voihan niitä tehdä ihan mitä vaan, ja jos te oikeasti niitä revontulia satutte huomaamaan, niin onhan siihenkin ihan kiva välillä saada nimenomaan vähän jotain maisemaa. Ja sitten noita mun, mitä mä mielelläni teen, kaiken maailman hillumisia siihen eteen. Ja tällaisia tulee noita siluettikuvia, siihen ei tarvi välttämättä just edes sitä valoa, että näkisi sitä ihmistä.
Mutta nämä on lähinnä inspiraatioksi, koska maisemavalokuvaus, tähtivalokuvaus, se on niin laaja alue. Te voitte tehdä ihan mitä vaan. Mulla oli se valomaalauskuva siinä, missä luki se Tursa, mitä kukaan ei saa selvää siitä tekstistä. Pitkillä aikavalotuksilla voi kivasti ruveta tekemään kaikki valomaalauksia, osoitella kaikkia juttuja ja muita. Ne on sitä taiteellista puolta, miten Jani sen siinä ilmaisi äsken. Eli ne on ihan hauskoja. Mutta sitten yksi ihan toinen puoli, timelapse, timelapse suomeksi, eli intervallikuvaus. Timelapsessa otetaan runsaasti perättäisiä kuvia, jotka sitten koostetaan animaatioksi. Ja se tarkoittaa sitä, että hidas tähtitaivaan liike nopeutuu havaittavaksi. Eli sitten niin kun yleensä kun me tuijotetaan tähtitaivasta, niin se on niin kuin kellon tuntimittari tai tuntiviisari. Et me ei nähdä, että se liikkuu, mutta jos me katsotaan aina muutaman minuutin välein, niin me huomataan, että kyllä ne tähdet siellä kuitenkin meni just on puunlat vauhia, nyt ne on jo tuolla. Eli maapallo pyörii, tähdet liikkuu. Me ei huomata sitä, mutta timelapsissa se tulee hyvin äkkiä huomattavaksi, koska ne kuvat, niistä tehdään animaatio. Timelapsissa se tärkein on niin, että teillä on tämmöinen käsikapula, jolla voi ohjelmoida sen, tai joku laite, jolla voi ohjelmoida sen kameran ottamaan tietyin väliajoin tietty määrä kuvia. Ja tuommoinen käsikapula ei ole kauhean kallis. Noin halvimmat, muistaakseni tämä oli joku 30 vai 40 euroa. Että ei ole mikään hirveän suuri investointi, mutta sillä pystyy tekemään tosi paljon kaikkea. Päiväkuvauksessa, jos te teette timelapseja, suomeksi sanottuna timelapseja, niin tehän teette sen niin, että te otatte kuvan. Sitten teillä on joku väli, että pidä vaikka, siis te ohjelmoitte siihen käsikapulaan, että teillä on vaikka 10 sekuntia väliä. Sitten otatte toisen kuvan, sitten odotatte taas, niin kun, tai siis se käsikapulahan tekee koko ajan sen jutun teille, eli kuva, sitten on pitkä väli, kuva, pitkä väli, kuva, pitkä väli. Yökuvauksessa se on just toisinpäin, koska sen kuvan ottamiseen menee niin pitkä aika. Te haluatte 20 sekuntia vaikka. Kuva, teillä on jo 20 sekuntia nyt mennyt siihen, niin sen välin ei tarvitse olla niin pitkä. Tai siis voitte te laittaa siihen pitkänkin väliin, mutta ei silloin silleen, siis sit niitä kuvia tulee niin harvoin, että teillä menee koko yö ihan parin sekuntiin. Eli kuva, lyhyt väli, kuva, lyhyt väli, kuva, lyhyt väli. Eli täällä on se timelapse-idea tähtikuvauksessa, eli se mitä päivällä tehdään toisinpäin, niin ne kuvat on aika pitkiä. Montako kuvaa sekunnissa? Siis kun idea on se, että me tehdään näistä video sitten lopuksi. FPS, frames per second, on tämä yleinen animaatioiden määrä, tai siis tämä, kuinka monta kuvaa tulee sekunnissa. Ei kannata mennä alle 12 kuvan, frames per second, eli FPS, koska mä oon huomannut, että 8 kuvaa sekunnissa, se rupeaa olemaan sitten jo, siis niinku se nykii aika pahasti. 12 kuvaakin on pikkasen silleen, että sitten mennään kyllä aika budjetilla, että jos te otatte 12 kuvaa sekunnissa. Ja 16 on ihan ok, 20 rupeaa olemaan jo aika paljon. 24 kuvaa sekunnissa on sitten kyllä aika mikki. Siis mikkihiiri ja siis kaikki nämä Disney-animaatiot ja nämä, niin nehän on tehty alun perin 24 kuvaa sekunnissa, eli on piirretty 24 kuvaa, niistä tulee sekunti. Mä käytän itse yleensä jotain tämmöistä 16 kuvaa sekunnissa, riippuu vähän siitä, mitä kuvaa. 16 kuvaa sekunnissa. Jos me otetaan niitä 20 sekunnin valotuksia, että me saadaan ne tähdet kivasti näkyviin niihin kuviin, ilman väliaikaa, eli se kamera ottaa heti, kun se saa yhden kuvan valmiiksi, alkaa ottaa seuraavaa. Se tarkoittaa, että me pystytään ottamaan vain 3 kuvaa minuutissa. Se tarkoittaa sitä, että 1 sekunti 16 kuvaa sekunnissa animaatiota vie noin 5,5 minuuttia ottaa ne. Eli te olette 5,5 minuuttia antanut sen kameran raksuttaa, niin teillä on jo 1 sekunti sitä animaatiota. Ja tästä tulee se kaikkein tärkein asia, mikä kannattaa muistaa timelapse-kuvauksessa, eli kärsivällisyys. Aina kun te kysytte itseltäne, että onkohan niitä kuvia jo tarpeeksi, niin se vastaus on ei. Niitä ei ole vielä tarpeeksi. Antaa vielä mennä muutama minuutti, mieluummin puoli tuntia. Koska siis mulle on turhan usein tapahtunut se, sit kun mä oon tuonut ne kuvat koneelle ja katsonut, niin aina tuntuu, että siitä puuttuu, niin kuin, että oi vitsi, kun olisi vielä ottanut muutama, että olisi saanut sekunnin pitemmän tähän näin, niin tästä olisi tullut kivempi. Eli antakaa mennä ihan reilusti vaan. Ainakin niin kauan, kun ne sakku loppuu jälleen. Sitten pari käytännön seikkaa. Koska niitä kuvia tarvitaan kymmenittäin, 16 kuvaa sekunnissa esimerkiksi, mutta koska niistä koostetaan filmi, joka on HD-näkin vain 1920x1080 pikseliä, kannattaa kameran resoluutioksi valita mahdollisimman pieni koko. Kyllä te voitte vetää ne niillä large-kuvilla, jotka ainakin mun kamerassa tulee tämän kokoisina ulos. Mutta mitä mä teen sillä lopulla materiaalilla, kun loppujen lopuksi mä vedän sen ulos HD-ksi 1920x1080? Vielä pahempi, jos ne on RAW-kuvia. Siis te käytätte aivan järjettömän määrän teidän tietokoneen muistia siihen, että saatte semmoisen pienen postimerkin koko sen kuvan ulos sieltä verrattuna siihen alkuperäiseen. Eli silloin kun mä teen timelapseja, varsinkin jos mä teen pitempiä
jos mä muistan, välillä mä en aina muista, niin mä vedän saman tien sieltä kameran asetuksista tota ainoastaan pienemmällä koolla. Kun ei silleen kauheasti ole väliä, siis mulla on tietokone täynnä nimenomaan just sellaisia, en mä käytä niitä kuvia koskaan mihinkään muuhun kuin tätä animaatio tekemisellä. Koska ne aikavalotukset, niin ne ei ole niin pitkiä, että niihin kauheasti saisi mitään. Se fiilis tulee siitä niin, että ne on animaationa. Ja sitten kannattaa muistaa, että kameran kuvasuhde ei ole sama kuin se videon. Eli se, mitä te näette siinä kameran ruudussa silloin, kun te olette asetellut sen kuvan, niin siinä vaiheessa, kun te editoitte sen tietokoneella, niin sieltä tulee kauheat, niin kun te joudutte rajaamaan sieltä ylhäältä palkit pois. Eli älkää laittako kauhean lähelle niitä reunoja mitään sellaisia tällaisia niin kuin motiiveja tai kuvajuttuja, mitä te haluatte näkyä siinä videossa, koska siis se ei, kuvasuhde ei ole sama. Ja sitten pystykuvia ei voi käyttää. Ellei te nyt satu olemaan kaupungin työntekijöitä, jotka tekee noita videoita niihin pystymainostauluihin, mitä täällä on ympäri kaupunkiin, mutta se on hyvin epätodennäköistä. Eli vaakatasossa. Ja sitten vielä tosiaan, että siis timelapse koostetaan animaatioksi tietokoneella. Editointiohjelmia on useita. Mä en nyt mene eri editointiohjelmiin, koska te löydätte niitä ihan tarpeeksi googlaamalla timelapse-ohjelma tai program tai jotain tämmöistä. Ja voitte itse sieltä sitten valita, mitä teette. On sellaisia ohjelmia, jotka ottaa suoraan ne animaatiot, siis silleen, että ne on tehty sitä varten. Mä itse käytän siis ihan ammattieditointiohjelmia, jolloin siihen tulee se, että jos ei sieltä ihan selkeästi selviä, että miten ne otetaan, niin import image sequence. Eli niitä kuvia ei tarvi yksitellen tuoda sinne ohjelmaan, vaan ne voi ottaa image sequenceina, jolloin se ymmärtää se tietokone, että okei, kaikki nämä kuvat, joilla on juokseva sarjanumero, eli sen tiedoston nimi, ne on peräkkäisiä numerotiedostoja, niin ne otetaan niin kuin yhtenä pantkana ja isketään sinne. Ja sen takia se on ihan hyvä muistaa, että jos sieltä puuttuu sieltä välistä jotain, niin se rupeaa urputtaa se ohjelma sit siitä, että tästä puuttuu jotain. Että jos siinä on näitä, mutta sen kyllä oppii sitten aika hyvin. Ja sitten mä otan yhden esimerkin tästä, että millaisia näitä nyt sit voi tehdä.